Kaikille. Hyvä. Tyri. Ei kun tsemppi. Paska, mitä tsemppiä. Hyvä. Opel, mennä. Ei Mulla tämä ykköspohja olikin kiva paikka, ehkä sitten. Se tekee toi Artun läsnäolo. Jumala. On pahempi kuin Hannu. Hyvän näköinen. Nyt on hola. Tämä ei tyri. Saadaan videolle holakka. Ai. Olainen vituttaa hiljaisen paikan. Se oli niin lähellä. Joo. Ensi kiekolla. Nyt on niin puskari. Nyt ka. Tämä on! Ei. Se on. Ei. Oh. Onneksi te saa äänet pois tuota kuvaa. Ei aivan riitä saada. Ei Arttu. Arttu! On! Hyvä on. Hyvä on. Ai. Mitä tapahtui? Nyt oli liian rento. Nyt oli joku motorinen häiriö pahasti. Että nyt 8 kertaa tonne mettään mennä oikein lenolta. Otetaan varman päälle tällä kertaa. Meni toiseen päin. Oi vaan. Mitä tuota? Ei tehdä nyt tarvi mulle antaa noin paljon etua. Aivan liian lujaa. Ihan sekasin. No niin. Äijä veti S-hihasta. Nää YouTube-kamaa. Oi vitu pore! Ykköspuoli. Mä yritin viimeisen vasta pysyä pois. No niin. Täällä vedettiin S-hihasta. Kyllä se. Hieno. Aivan loistava. Aika hyvä. Ei saatana. Milloin sä pääsit? Hyvällä ykköskierroksen avauksilla. No täällä mennään ihan. Oh! Mikä se? Otan pois sen. Vähän hieno. Nyt se on koko seuraavan väylän niin tärinäysin. Rako saatana.